No niin. Mä ajattelin, että tällä videolla mä otan muutaman aiheen menneisyydestä. Ensinnäkin mä ajattelin, että mä kommentoin tota mun edellistä videota, joka oli siis liitty mediaan, USAan ja Suomen median vertailuun. Ja mä luin noita kommentteja, mitä sinne tuli, ja mä huomasin, että ihmiset ei ole täysin ymmärtänyt, mitä mä oon tarkoittanut. Eli siis mä en yrittänyt sanoa sitä, että Suomen media olisi neutraalia puolueeton vaan mä yritän sanoa sitä, että se pyrkii siihen. Siis se on semmoinen ideaali, joka, jonka ajatellaan olevan hyve. Kun taas Yhdysvalloissa media on polarisoitunut niin voimakkaasti, että ei siellä edes pyritä sellaiseen. Ei kukaan, jos, jos me mennään tästä yleisradioon ja kysytään heiltä siellä, että oletteko te mielestänne vihervasemmistolainen media, niin vaikka tämä voisi olla siis objektiivisesti vertailtuna totta, niin yleisradion toimittajat tuskin ainakaan niin kuin mitenkään yhteisrintamana sanoa, että kyllä ollaan. Sen sijaan, jos me kävellään Fox Newsin toimitukseen ja kysytään, että ootteko te konservatiivimedia, niin jos he sen kieltää, niin he valehtelee. Se, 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 siinä on ero. Siinä on ero sen suhteen, pyritäänkö johonkin, edes noin kuin niinku lähtökohtaisesti, vai ollaanko jo hyväksytty, että okei, me, me niin kuin otetaan puoli tässä asiassa. Ja tämä on se ero, mistä, mitä mä tarkoitin, se ei tarkoita ollenkaan sitä, että se todella täällä toteutuisi, ei varmasti toteudu, siis mehän voidaan helposti katsoa niin kuin, tai siis okei, okay, sen verran, että ä, ei me voida helposti, mutta me voi, mä voin hyvin ymmärtää sellaisen ajatuksen, että samoin kuin Yhdysvalloissa, niin täällä se liberaali, jos ajatellaan, että on niin kuin liberaali ääni ja sitten konservatiivien ääni, niin liberaali ääni saa aivan varmasti enemmän tilaa kuin konservatiivi ääni. Tämä on itse asiassa ihan kiinnostava kysymys, että mistä se johtuu myös Yhdysvalloissa. Ja yksi hyvä selitys sille on se, että se yksinkertaisesti ne ihmiset, jotka on töissä niin kuin isoissa mediataloissa, nämä mediatalot sijaitsevat isoissa rannikkokaupungeissa niin kuin New Yorkissa ja niin edelleen, niin ihmiset, jotka on siellä töissä, asuu siellä kaupungissa, ja nämä kaupungit, me tiedetään, että ne kaupungit on demokraattimyönteisiä, siis ihan jo äänestyskäyttäytymisen perusteella. Eli tota, tämä niin selittää osittain sitä. Yksi hyvä selitys sille mun mielestä niin tähän on vielä se, että ää, yliopistot, joista opiskelijat valmistuu pääsääntöisesti ää, tota noin, niin toimittajiksi, niin ne on erittäin voimakkaasti demokraatti myönteisiä Yhdysvalloissa. Ja kyllä tämä sama ilmiö näkyy Suomessa, että semmoinen liberaalisuvaitsevaisto liberaali on ilman muuta yliedustettuna, varsinkin niin kuin yhteiskuntatieteellisellä puolella yliopistossa, josta sitten kuitenkin suurin osa esimerkiksi toimittajista valmistuu. Harvemmin toimittajat valmistuu vaikka kauppakorkeakoulusta. Toki sieltäkin joitakin tulee, mutta yleensä kauppakorkeakoulusta mennään tekemään rahaa esimerkiksi pankkiin tai muualle, eikä, eikä niin kuin jotain eh, hernekeitolla ja näkkileivällä eläviä toimittajia sieltä tulee Eli nämä, niin kuin, nämä tekijät selittää sitä, miksi niin kuin se bias syntyy, mutta se, mitä mä yritin sanoa, voi olla, että mä en ole ehkä itsekään sitä miettinyt ihan niin kuin loppuun saakka, ja olen, voi olla, että on, on tässä jopa niin kuin väärässä, mutta mun ajatus oli se, että Yhdysvalloissa se on niin pitkällä se kehitys, että siitä koko ajatuksesta on jo luovuttu, ainakin niin kuin joissakin medioissa, sanotaan nyt CNN, Fox News on ehkä parhaat esimerkit siitä. CNN on seurannut Fox Newsin perässä jollain aikoinaan kun CNN perustettiin, niin sehän oli laadukas, hyvä uutiskanava. Sitten tuli Fox News, joka haastoi tämän äh, tuuttaamalla selkeää äh, tota konservatiiviagendaa, sillä hän oli Yhdysvalloissa kysyntää, ja totta kai kun on kysyntää ja joku vastaa, niin, niin ratingsit lähti nousemaan. Ja tätä, sitten tässä kehityskulussa, niin siihen on lähtenyt entistä enemmän kallistumaan sinne demokraatteihin. En sano, että se olisi alun ollut, niin kuin olematta kallellaan vähän jo demokraattisuuntaan, mutta se on vaan voimistunut se kehityskulku. Ja nyt mun nähdäkseni ollaan siinä pisteessä, että ei kukaan semmoista yritä kiistää. Ei, ei siellä niin kuin töissä olevat ihmiset eikä ulkopuolella olevat ihmiset. Mutta jos me mennään täällä, mihin tahansa mediataloon, Helsingin Sanomat, Yleisradio, MTV, mikä hyvänsä, ei ihmiset siellä sano, niin että joo, kyllä, me ollaan tässä näin niin tota, vasemmistoliiton ja vihreiden asialla ja sitten jossain muualla jonkun muun asialla. Paitsi tietysti puoluelehdistössä. Mutta, mutta joo, myönnän kyllä, että se oli ehkä vähän epämääräisesti ja huonosti ilmastu tuossa edellisessä videossa. Kuitenkin se pointti siinä oli siis se, et, että niin kun on olemassa toimittajia, jotka ei ajattele, niin kuin minä ajattelen, et, että journalismin tehtävä on pyrkiä neutraaliuteen, puolueettomuuteen, ei ole olemassa vääriä ja oikeita mielipiteitä, on ainoastaan erilaisia mielipiteitä. Jos suomalaisessa yhteiskunnassa lähtisi joku sellainen kehityskulku edistymään, joka on ikään kuin taantumuksellista, mentäisiin niin ajassa taaksepäin yhteiskunnan kehittymisessä, Tämä on mun mielestä tavallaan hölmö ajatus ylipäänsä, että yhteiskunta kehittyy aina jotenkin parempaan suuntaan. Se vaan menee johonkin suuntaan, se luultavasti vaan niin kuin mukautuu ympäristöönsä optimaalisella tavalla. Mutta anyway, siis niin, kuin, niin, niin sitten se on niin. Sitten ihmiset haluavat sitä. Ei ole mitään syytä niin kuin preferoida joitakin mielipiteitä joidenkin toisten yläpuolelle siksi, että ne Esimerkiksi mun omasta mielestä on yhteiskunnan kehityksen kannalta haitallisia. Mutta on olemassa merkittävä joukko toimittajia, jotka ajattelee toisella tavalla. Ja se ei muutu niin kuin käskemällä. Ja heillä tietenkin on siihen myös oikeus, koska ei ole olemassa lakia, joka säätäisi, että näin ei saa tehdä. Saa tehdä, ja silloin siitä, jos sellaisia toimittajia on jossain tiedotusvälineessä paljon töissä, niin silloin tietenkin se tiedotusväline alkaa ää, ottaa puolta. Se on selvä asia. Ja se mun pointti oli tuossa edellisessä videossa vaan se, että, että jos mä ajattelen, että olisi tämmöinen puhdas, neutraali, uutistoiminnallinen mediaympäristö, leikitään, että tämmöinen niin olisi olemassa, ja sitten toinen mediaympäristö olisi tämä Yhdysvaltojen, jossa on selvät puolenotot, niin kumpi näistä on parempi, se ei ole itsestään selvää, että se neutraali, täysin niin kuin puolueeton uutisympäristö, jossa vaan Reutersin tavoin raportoidaan asioista, kaikkien medioiden tai ainakin isojen medioiden puolelta, niin olisi mitenkään sen parempi. Se on erilainen, mutta sieltä puuttuisi silloin kaikenlaiset näkökulmat, kannanotot, mielipiteet, analyysit. Ei siellä olisi tällaista, se olisi puhdasta, neutraalia raportointia. Okei, no niin, se oli siis tämä tota, no niin, puolustuspuhe tuohon edelliseen, edelliseen. mutta sitten mä ajattelin, että mä puhun vähän tuosta Twitter, mähän tein siitäkin aikaisemmin jo videon, en nyt mene siihen. Mutta niin kuin me kaikki tiedetään, niin Twitterissähän on meneillään jonkunlainen ja, ja ylipäänsä sosiaalisessa mediassa tämmöinen niin kuin valheiden siivousoperaatio. Ja ö, ideana tietysti on, että misinformaatiota, disinformaatiota, e, salaliittoteorioita ja mitä hyvänsä tällaista siivottaisiin pois sieltä alustoilta. Ja Donald Trump antoi tälle vauhtia tietysti niin kuin omilla e, esimerkiksi tähän hydroklorokiiniin liittyvillä jutuillaan. Ja, ja niin edelleen. Ja nyt niillä on, nyt näillä someyhtiöillä on syntynyt aina vaan suurempi paine tehdä tätä. Ja tämä on typerä tavoite. Siis niin kun, ainakin niin kauan kun jos ne on niin kun tämmöisiä alustoja, joilla vaan julkaistaan, niin kun annetaan ihmisten julkaista mitä tahansa, eikä ne ota tätä tämmöistä ää, päätoimittajavastuuta niin kun tiedotusvälineillä on. E Valheiden niin kuin siivoaminen, niiden perässä jahtaminen, me ollaan nähty nyt se jo Twitteristä, minkälaisiin järjettömyyksiin se johtaa, koska valheiden määritteleminen on mahdotonta. Ensinnäkin tähän liittyy tämmöinen filosofinen tausta, että jos me ajatellaan, että tiede tuottaa tietoa, ja tiedet, nyt tieto on jotain, mitä me ei haluta poistaa, me halutaan poistaa valheita, mutta ei oikeaa tietoa, niin silloin tiede tuottaa meille sitä tietoa, no mistä me tiedetään? Milloin tieto on niin varmaa, että me voidaan kutsua sitä sellaiseksi tiedoksi, jota ei ole syytä pyyhkiä pois sieltä niin kuin valheena tai disinformaationa, misinformaationa, minä ikinä? Ei se tieteessä, ole, tieteessä väitellään, on erilaisia hypoteeseja, teorioita, hypoteeseja, joista väitellään, ja se tieto ikään kuin varmentuu hiljalleen, kun, kun niin kuin saadaan lisää näyttöä. Mutta koskaan, jos ollaan filosofisen tarkkoja, koskaan ei saavuteta sadan prosentin varmuutta. Eli edes painovoimassa, kun kappaloita, kappaleita maahan pöydältä, niin me ollaan huomattu, että ne aina putoaa alaspäin. Mutta jos ollaan aivan filosofisen tarkkoja, ei ole historiaa, ei ole näyttöä tulevaisuudesta, että me ei voida täsmälleen varmistua siitä, ettei seuraavan kerran nousiskin kappale ylöspäin. Mä kyllä pidän sitä sen verran pienenä todennäköisyytenä, että en esimerkiksi lähde kokeilemaan ikkunasta ulos kävelemistä täältä viidennestä kerroksesta, mutta ymmärrätte pointin, eli siis jos ollaan aivan niin kuin pilkun, vi, pilkun viilataan sitä viimeisen saakka tarkkuutta, me ei päästä sataan prosenttiin. Okei, me päästään lähelle, lähemmäksi koko ajan, painovoima on jo aika lähellä sataa, mutta niin kuin, ei ihan siellä. Nyt jos kerran tämä tiedon varmuus liikkuu välillä 0-99,99 ja se sarja jatkuu loputtomiin, mikä on se prosenttimäärä, jossa me aletaan kutsua, jossa me tiedon varmuus on niin suuri, että se on sellaista tietoa, jota ei kuulu poistaa Twitterin omien valhejahtaamisten nimissä. Koska kun tieteessä edistytään ja mennään kohti sitä 100 prosenttia, niin siellä tulee harha-askeleja, tulee vääriä hypoteeseja. Väkisinkin, koska jos, jo vain, jos jokin asia, jos voi olla vain yksi oikea hypoteesi, niin kaikki muut on aina vääriä. Ne kaikki muut on valhetta ja disinformaatiota ja misinformaatiota. Mitä niille tehdään? Siivotaanko ne heti pois ja, ja valitaan, että tuo on se oikea? No miten me voidaan se valita, koska ei sitä päästy testaamaan? Ja ainut tapa testata ja varmistua siitä on antaa myös väärien hypoteesien pyöriä siellä ja hiljalleen siivoutua pois tämä valhejahti edellyttää sitä, että päättää ensin, mikä on totta. Ihan noin niin kuin faktakysymyksissäkin. Eli niin kuin, ö, sanotaan nyt vaikka, että onko kova rasva haitallista, vaikka tällainen, niin, joka on niin kuin mielipidekysymys loppujen lopuksi. Niin, jotta me päästään, saadaan se tieto aikaan, täytyy kulkea tämä polku, jossa on myös vääriä hypoteeseja mukana. Eli misinformaatiota, joka pitäisi poistaa Twitterin omien sääntöjen mukaan. Eli täällä valhejahti johtaa siihen, että ensin julistetaan totuus, ja sen jälkeen kaikki tämän totuuden kanssa ristiriitaiset väitteet on valheita, jotka täytyy poistaa. Ja tietysti tämä on niin kun jollain lailla ehkä helpompaa tämmöisissä kysymyksissä, joissa on faktoja ja ei fak niin siinä mielessä faktoja, että olisi niin objektiivinen maa kiertää aurinkoa. Okei, me voidaan ehkä ajatella, että tämä on nyt niin suurella varmuudella osoitettu Teoria, se on itse asiassa teoria viime kädessä, niin että tota, me voidaan pitää sitä faktana. Ja kaikki sen kanssa risteävät niin kun näkemykset on valhettaa disinformaatiota, siivotaan pois. Sekin on hölmöä, koska voi tulla näyttöä, joka osoittaa, että se on, se ei ole näin. Ää, Kopernikus ja niin edelleen. Hipatetaan pointin. Okei, eli valheit, valheet on olennainen osa, sit, kun kuljetaan kohti yritetään löytää sitä, mikä on totta. Niiden pitää antaa tulla, jotta me voidaan niin kuin ymmärtää, että okei, toi oli väärin. Ja tietysti nyt voi sanoa, että okei, mutta toi ei ole valhe, toi on niin kuin hyvässä tarkoituksessa tehty ikään kuin väärä hypoteesi. Valhe on sellainen, jossa suoraan tiedetään, että jokin on toisin, ja silti valehdellaan. Se on tietysti totta, mutta mitä mahdollisuuksia meillä on niin kuin päätellä, milloin mistäkin on, milloin on kysymys siitä, että tuo pahantahtoinen twiitti tuolla on sen tarkoituksena on johtaa tämän twiittaajan mielessä, hän tietää mikä on totta, silti twiittaa näin, koska hän yrittää johtaa ihmisiä harhaan, poistamme sen disinformaationa, vääränä ja valheena minä ikinä. Ei tällaista tietenkään voida saada selville. Kaiken lisäksi tämä valhejahti johtaa siihen, että mitä me tehdään uskonnoille. Jumalan palvelukset pyörii tuolla koko ajan. Poistetaan, se on valhetta. Me tiedetään niin kuin aivan yhtä varmasti, kun tiedetään, että maa kiertää aurinkoa, tai ainakin lähes yhtä varmasti, että alkurähdys tapahtui eikä ole mitään jumalallisia väliintuloja. Jos me kerran uskotaan evoluutioteoriaan, niin silloin täytyy olla niin, että kaikki sen rist kanssa ristiriidassa olevat näkemykset on valheita. Sukupuolen tutkimus menee sinne samaan sössyyn silloin. Valheita ei pidä poistaa. Se on väärä tie. Valheiden pitää antaa, jos ihminen haluaa sen sanoa, niin se voi sen sanoa. Valheet pitää korjata. Ne korjataan paremmalla tiedolla ja osoitetaan ja väitellään ja näytetään, että minulla on paremmat argumentit kuin sinulla. Se on oikea tapa, ei se, että me lähdetään poistamaan niitä. Sille on mieletöntä, tälle poistamiselle on niin kuin, siis se on filosofisesti tyhmää, se on niin kuin ihmisten sanavapauden kannalta tyhmää, se on kaikilla tavoilla hölmöä. Sitten on tietenkin erikseen niin tiedotusvälineet, jotka, jotka on sitoutunut siis esimerkiksi en mä niin kuin maikkarilla antaisi kenen tahansa puhua ihan mitä tahansa, vaan siksi, että kaikki saisi valehdella. Eli tiedotusvälineet tietenkin pyrkii kohti totuutta ja tekee sillä tavalla valintaa niin kuin näiden väitteiden suhteen, mikä on heidän näkemyksensä mukaan enemmän tai vähemmän totta. Mutta tähän liittyy siis vielä niin kuin sellainen keissi, että, että tota, äh, tässä valhejahtaamisessa ja siivoamisessa, kun ne on siis salaliittoteorioita sieltä myös siivoamassa pois. Tämä oli niin yksi yks tota pyrkimys, ja tämä kuuluu myös EUn uuteen digilakipakettiin, jossa niin kun haluttaisiin salaliittoteorioista pois. Mikä on ensinnäkin salaliittoteoria? Kristin usko on maailmanhistorian suurin salaliittoteoria, jolla edelleen rahastetaan mielettömiä määriä. Suomen valtio viimekin vuonna antoi kirkolle valtion tukea 110 miljoonaa euroa tai jotain sinne päin. Tälle salaliittoteorialle, että meillä on tuolla joku hahmo, joka vahtii, että kaikki, menee, kaikki noudattavat hänen laatimiaan sääntöjä, ja sitten ihmiset täällä rukoilee, että kumpa se vaan sitten, kun minä astun sinne, niin, niin ei tuomitsisi minua helvettiin, minun on pakko toimia oikein. Mä ymmärrän uskovaisia ihmisiä ja se on heidän psykologiansa kannalta ihan fine, mutta by the book kysymyksessä on salaliittoteoria. Mitä me sille tehdään? Okei, mä pillastun täällä siksi, että on niin älytön ajatus, että jahdataan valheita, koska niin kuin selitin, se on typerää. Niin ei pidä tehdä, vaan antaa ihmisten sanoa mitä niillä on sanottavaa ja sen jälkeen argumentoida paremmin eikä tukkia muiden suuta.